Hei! Meidän tämänkertainen harjoitus on hyvän yön jin-jooga-harjoitus. Eli harjoitus, joka auttaa sinua rentoutumaan niin, että saat hyvät yöunet harjoituksen jälkeen ja pääset jättämään tämän päivän tapahtumat taakse. Sinä tarvitset tähän harjoitukseen polsterin. Jos ei sulla ole polsteria, niin käytä vilttejä tai tyynyjä apuna harjoituksessa. Muistutan sinun vielä, että luet tämän videon kuvaus, sieltä löytyy tietoa ajankohtaisista asioista ja myös löydät sieltä linkin, miten pääset lataamaan mun uudistuneen ilmaisen Chakra-e-kirjan. Jos sinulta löytyy kotonta eteerisiä öljyjä, niin laventeliöljy on oivallinen kaveri tähän joogaan, eli voit laittaa sitä diffuuserin lähelle sun mattoa harjoituksen ajaksi. Me lähdetään liikenteeseen lapsen lepoasennosta. Sä voit tuoda polsterin niin, että se tulee sinne sun jalkojen väliin, tuo polvia vähän kauemmas toisistaan. Istu sun kantojen päälle ja sit laskeutuu ylävartalo lepämään sinne polsterille. Kädet mukavasti sen polsterin ympärillä. Sä voit sulkea sun silmät, lähteä hengittelemään nenän kautta sisään ja nenän kautta ulos. Ja erityisesti jokaisella uloshengityksellä antaa kaikkien tunteiden virrata pois sun kehosta. Antaa kaikkien ajatusten virrata pois sun mielen päältä. Ja keskittyy tähän hetkeen, antaa itsellesi lupaa olla täysin läsnä. Ja tämä hetki, kun me laskeudutaan tähän harjoitukseen, niin tunnustele, miltä sun kehossa tuntuu juuri nyt. Ilman, että sä arvostelet, ilman, että sulla on jotain odotuksia siihen, että mitä sä tunnet, miltä sun keho tuntuu. Ja hyväksy ja aisti jokainen tunne, joka nousee esiin. Ja oo tässä hetkessä läsnä ja muista, että se hetki on täydellinen juuri sellaisena kuin se on. Jatka hengittelyä nenän kautta sisään ja ulos. Antaen edelleen sen kehon rentoutua. On muutama hengityskierto jäljellä vielä.
voit sitten vähitellen sieltä lähteä vapauttamaan, nostaa itsesi ylös, vapauttaa sun jalat. Jos tarvii tuoda jaloille liikettä, niin voit suoristaa jalat, tuoda niille liikettä ja sit avata ne leveeseen haara-asentoon. Varpaat osoittaa suoraan kohti kattoa. Me lähdetään täältä eteen taivutukseen. Voit vähän takapuolen pehmeyksiä siirtää syrjään. Ja sitten miettiä pitkähköä selkää, kun se tuut sinne sun eteen taivutukseen. Jälleen sinne polstarin päälle. Muista, että se voi olla vaaka- tai pystyasennossa. Jälleen kun pääset asettautumaan, niin sulla on hyvä hetki keskittyä sinne sun hengitykseen. Hengittää nenän kautta keuhkot täyteen. Anta ulos hengityksen poistua sieltä sun kehosta täysin. Ja anna itsellesi lupa olla läsnä, olla lempeä tämän harjoituksen aikana. Muistaa, että jokainen meistä välillä tarvii tukea ja kannustusta. Ja myös useasti ei olla kovin kannustavia ja lempeitä itseemme kohtaan. Eli koeta muistaa puhua itsellesi, kun sä puhut sun parhaalle ystävälle. Kaikella rakkaudella ja myötätunnolla. Koittaa muistaa se lempeys läpi tämän harjoituksen jälkeen ja viedä se myös mukana huomiseen päivään. Muista myös se yksi asia, mistä sä oot kiitollinen. Jälleen muista, että sun ei tarvitse lähteä liikaa näiden asioiden perässä liikkumaan, vaan tuoda se asia, antaa sen kiitollisuuden tunteen levitä sun kehossa ja jatkaa jälleen sit hengittelyä. Meillä on viimeiset hengityskierrot täällä. Vähitellen sieltä voit lähteä vapauttamaan. Ja tarvittaessa tuo vähän sen jalkoja lähemmäs toisiaan, tuoda niihin liikettä. Sitten tulla matolle. Polsteri
voit olla siinä sun eessä, istu oikea kylki edellä sinne polsteriin, molemmat jalat koukussa, eli me istutaan vähän ikään kuin oikealla kankulla. Ja sit tuo kädet sinne polsterin molemmin puolin, ja me lähdetään laskeutumaan sinne polsterin päälle eteen taivutukseen. Nyt jos sä haluat, niin sä voit siellä kääntää sun vasemman posken polsterille. Ja laskeutu väitellä niiden sun syvien hengitysten pariin. Antaen sen sun rangan lempeästi kiertyy. Samalla kun sä pääset olemaan turvassa, vähän se aistit sisäänpäin kääntyneenä siellä sun polsterin päällä. Ja jatka täällä hengittelyä. Meillä on muutama hengityskierto jäljellä. Vähitellen voit sieltä lähteä nostamaan. Kääntää selkä sinne polstariin päin, suoristella jalat, vähän tuo liikettä niille. Jälleen jos kaipaa rinta vähän sen röyhistystä, voit niin tehdä. Voit kääntää vähän polvia puolelle toiselle. Muista aina, että sä voit liikkua siellä sinne, mihin sun keho pyytää sinua liikkumaan.
vaikka minä tekisin jotain muuta tai sanoisin jotain muuta. Jos toit jalkoja puolelle toisella, niin jalkojen tipahtaa vasemmalle, me mennään toiselle puolelle. Kädet jälleen polstarin molemmin puolin, me laskeudutaan sinne eteen taivutukseen. Ja jälleen jos haluat, niin sä voit kääntää sun oikean posken polstarille, jolloin sit kierros tulee hiukan voimakkaampi. Sä voit myös hetken aikaa olla ensiksi vasen poski polstarille ja sit kääntää se oikea poski. Jos halusit, niin sä voit viedä myöskin oikeata jalkaa kauemmas vasemmasta. Ja anna sun hengitysten viedä sinua eteenpäin tässä asanassa. Ehkä vielä palauttelet jonkun kiitollisuuden aiheen mieleen täällä ollessa. Joku asia, mistä olet kiitollinen itsessäsi. Tai siitä, että miten olet jonkun asian tänään hoitanut. Meillä on vielä pari hengityskiertoa jäljellä. Voit sieltä vähitellen lähteä nostamaan ylös. Kääntää polstari poikittain sinne sun matolle. Ja tulla istua sinne sun polstarin päälle. Pidä jalat koukussa. Ja sit laske sun ylävartalo sinne matolle.
Ja sitten vähitellen sieltä voit lähteä nostaa sun jalkoja kohti kattoa. Tuo kämmenet sinne polstarin päälle. Se vähän tuo semmoista turvallisuuden tunnetta. Jälleen voit siellä sulkea silmät. Ja sitten antaa ikään kuin kaiken sius valuu kohti lattiaa. Antaa kehon rentoutua sieltä varpaista päälaille asti. Ja tässä hetkessä voit pysähtyä hetkeksi tunnistamaan sun omaa arvoa. Ja sitä, miten tärkeä ja arvokas oot juuri sellaisena kuin oot. Ja muista, että ei ole mitään tarvetta pyrkiä täydellisyyteen, vaan se riität just sellaisena kuin se oot tässä ja nyt. Me viivytään hetken aikaa vielä täällä. Vähitellen voit sieltä lähteä laskemaan jalkoja alas. Siirtää polstari sun polvitaipeitten alle. Antaa lempeästi sun polvien avautua ulospäin auki. Sun jalkaterien ulkosyrjät on lattiassa. Kädet lepää vartalon vierellä. Jos et vielä niin tehnyt, niin sä voit sulkea sun silmät ja hengitellä syvään. Tunnustella sitä kehon rentoutusta tai rentoutilaa ja mielen rauhoittumista. Olla kiitollinen siitä, että sä otit tämän ajan ja tilan itsellesi. Muistaen, että sä oot ansainnut levon ja rauhan. Anna vähitellen sun hengitysten. Lähtee lisäämään sun kehon painoa, lisätä sitä kehon rentoutumista niin, että tuntuu, että se painut painavampana sitä sun alustaa vasten. Samalla kun se päästät irti kaikesta kannattelusta.
Meidän tämänpäiväinen ajatus kuuluu näin. Parhaat asiat elämässä ovat ilmaisia. Halaukset, hymyt, ystävät, suukot, perheuni, rakkaus, nauru ja hyvät muistot. Voit sieltä lähteä herättelemään. Tuo liikettä sormiin ja varpaisi. Tuo kädet pään yli ja veny itse tosi tosi pitkäksi. Kääntyy sitten sieltä sun jommalle kummalle kyljelle. Koukistaa jalat. Antaa pään levätä käsien päälle. Tässä hetkessä kysy iteltäs, että mitä sulle kuuluu just nyt. Miltä sun keho tuntuu. Vähitellen sieltä voit lähteä nostamaan ylös kohti istuma-asentoa. Löytää hyvä, ryhdikäs asento, missä sulla olisi mukava istua selkä suorana, rinta avoinna, kädet polvien päällä tai siellä sun sylissä. Kiitollisena harjoituksesta, jonka teit. Muistan, että se oli just täydellinen tähän hetkeen. Mie kiitän sinua, että jaoit tämän hetken minun kanssa. Nostetaan kämmenet yhteen rinnan eteen. Sieltä edelleen peukalot kulmakarvojen väliin tehdään kumarrus kiitoksen merkiksi. Namaste. Ja sit me toivon sinulle oikein rauhoittavia yöunia. Ja me nähdään taas seuraavan harjoituksen parissa. Ja muista, jos et ole vielä, niin tykkää, kommentoi ja tilaa tämä kanava. Moi moi!